No niin, hyvää päivää mun katsojat taas. Tällä kertaa tehdään taas tätä kirjoittamisen opiskella yhdessä. Ja mä ajattelin tämmöstä tarinaa, joka käsittelee tämmöstä alkuravitsinta. Ja me lähdetään nyt liikkeelle. Tää on vähän tämmönen skifi-setting, jota mä oon miettinyt tässä tarinassa. Mä lähdetään liikkeelle tämmöisestä ensimmäisen persoonan kerrata tyylistä taas. Ja sanotaan silleen, että yritin olla sotkeutumatta vihreisletkuihin, joita roikkui tunnelin katosta. Läpinäkyvien letkujen sisällä kulkeva vaalean tai semmoinen niinku keltavihreä, semmoinen jännä vihreä, semmoinen kirkkaan vihreä neste auttoi minua suunnistamaan alkuravitsinta kohti. Sitten mä ajattelin, että tämä paikka, missä tämä tapahtuu, missä tunnelissa tämä on, niin tämä on semmoisen kaupungin alla. Eli kirjoitetaan tähän, että olin livahtanut Dragon Cityn, tämä liittyy yhteen mun tarinaan, Dragon Cityn asfaltoidulta, tai en mä tiedä minkälainen se olisi katu. Katutasolta semmoseen, miksikä niitä sanotaan niitä, kun on, te tiedätte, kun on kaduissa on ne semmoset kaivot, mikä se on sitten, katutasolta avaamani kaivon kannen kautta tänne tunneleihin. Ja aioin selvittää, miten Dragon City ylipäätänsä pysyy pystyssä. Okei, eli mulla on tässä tämmönen niinku premissiajatus, mä nyt selitän teille, että Dragon Cityn asukkaat, jotka ovat niin kuin semmoisia lohikäärmehumanoideja, jotka pystyvät muuttamaan muotoaan oikeiksi lohikäärmeiksi, ja ne kykenevät lentämään jopa avaruudessa pitkiä aikoja. Näin. Ne on tommosia superolentoja. Niin mä oon ajatellut silleen, että nämä Dragon City-läiset, niin nämä on sellaisia, että siellä on joku semmoinen niinku siellä sen kaupungin niinku syvyydessä. Laitetaan tähän, että itse asiassa tämä voisi laittaa melkein kaiken niinku isolla. Mitäs mä nyt teen tuon? Mitäs mä saan tuon? No ihan sama. Tehdään seuraava. Elikkä Dragon Cityn asukkaat, jotka elävät Dragon Cityn koristeellisissa, näitä pitää kuvailla tarkemmin jossain vaiheessa, en ole vielä oikein visioinut sitä, että miltä nämä talot niin kuin näyttää, mutta koristeellisissa pilvenpiirtäjissä. Dragon Cityn asukkaat, jotka elävät Dragon Cityn koristeellisissa pilvenpiirtäjissä, näkevät, tai siis saavat jokainen asuntoonsa ravintoliuosta
joka pumpataan maan alta ja loppujen lopuksi kaikki ne letkut, joiden kautta toi ravintoliuos tulee päättyvät syvälle Dragon Cityn alla kulkevassa luolastossa elävään alkuravitsimeen. Elikkä sitten kirjoitetaan tähän. Tämä on niinku worldbuilding elementtejä tässä, että Dragon City sijaitsee tyhjällä vyöhykkeellä. Dragon City rakennettiin tyhjälle vyöhykkeelle, jonne tavallisella avaruusaluksella matkustamisessa kuluisi ainakin 10 vuotta, koska siellä heitä ei siellä kukaan barbaarinen kansa ei yrittäisi varastaa heidän planeettaa heiltä. Näin. No. Tolleen mä ajattelen. Mä oon kirjoittanut tästä jutusta enemmänkin juttua, mutta mä nyt kerron teille lähinnä sen, että miten tää alkuravitsi liittyy tähän hommaan. Dragon City, joo okei. Elikkä nyt mennään taas tähän kerrontapuoleen. Ja sit jatketaan siitä, että mä mietin sitä, että olisiko tää tyyppi semmonen, joka haluaa jotenkin sabotoida sitä. Se voisi olla mielenkiintoinen, mutta sit toisaalta musta tuntuu, että ei. Että sovitaan, että se ei tässä vaiheessa niin kuin ole sellainen hahmo. Kaivoin repustani tommosen virta-analysaattorin, jonka avulla yritin saada tietää, jonka asetin vihreää tunnelin katosta roikkuvaa letkua. Tai siis se ei ole vihreä se letku, se on niinku läpinäkyvää. Letkua vasten, jossa kulki Dragon Cityläisten tarvitsemaa vihreää ravintoliuosta. Mä oon huomannut sen, että on paljon vitusti paljon helpompaa niin kuin selittää jostain sellaiset, joka periaatteessa on niin kuin olemassa. Että mitä pidemmälle mennään niin kuin periaatteessa tämmöiseen mielikuvitusjuttuun, niin sitä vaikeampi sitä on oikeasti selittää. Niin kuin silleen. Koska te ymmärrätte, että jos meillä on joku, niillä kaikilla asioilla sinänsä jo semmoiset sanat, ja ne sinänsä on semmoisista, ne on niin kuin helppo tavallaan koota sen niin kuin ihmisen siinä mielikuvituksessa. Mutta siis tällainen juttu, niin tämä on ihan vitu hankalaa oikeasti, niin kuin ensinnäkin tämän kirjoittaminen ei ole hankalaa, mutta tämän, niin kuin, se, että joku toinen ymmärtää sen, mitä sä meinaat, niin se on vitu hankalaa juttu, ei saatana. Mutta joo, kaivoin repustani virta-analysaattori, jonka asetin läpinäkyvää letkua vasten, jossa kulki Dragon City-läisten tarvitsemaa vihreää ravintoliuosta. Tämä virta-analysaattorin näyttöön ilmestyivät turkoosit numerot, jotka kertoivat
minkälaisella paineella ravintoliuos putkessa kulki ja sen avulla pystyin päättelemään, kuinka kaukana olin ravitsijasta. Noin se pitää kirjoittaa. Ravitsijasta. Okei, sit mä en tiedä, miten tää jatkuu, joten me keksitään se käytännössä tässä. Tää on se, miten pitkälle mä oon tätä kirjoittanut käytännössä niin kuin etukäteen. Mut sitten keksitään, että mitä tässä voisi tapahtua. Mä ajattelin sillä, että mitä jos tässä on takana joku niin kuin salaliitto. Että mitä jos se ei olekaan niin kuin alkuravitsin ei sijaitsekaan missään tyhjässä vartioimattomassa tilassa, vaan maan alaisessa laitoksessa, joka on vartioitu yli 10 kerroksen turvallisuusjärjestelmien ja vartijoiden. Onko se vartijoiden? Kyllä se vaan mun mielestä on kyllä näin. En mä tiedä, mutta ihan sama. Okei. Mä haluan sanoa tämän teille, että tälleen voi olla hyvä kirjoittaa niin kuin, tai selventää sitä, että mihin te olette menossa. Että te ymmärrätte, että mitä mä yritän tästä tehdä. Niin on se, että tää on vähän niin kuin se johtaja. Ja tää johtaja niin kuin ajattelee asioita enemmän silleen, niin kuin siltä kannalta, että miten ne nyt vaan niin kuin on. Että tää on vaan sellaista niin kuin infoa. Että tämmöistä juttua, niin tälle ei voi niinku kertoa kenellekään niinku missään kirjas mitään, että ei toimi. Mutta sitten tämä on se, että miten sä saat tämmöisen informaation kirjoitettua tällaisella niinku paremmalla tyylillä. Niin se on just se, niinku se periaatteessa, jos miettii, niin kirjoittamisen voi loppujen lopuksi yksinkertaistaa silleen, että kun nämä niinku aspektit siinä, mitä se kirjoitat, on mahdollisimman hyviä ja nämä on mahdollisimman hyviä. Nämä on vähän niinku niitä ideoita ja sitten tämä on vähän niinku sitä, että miten sä ilmaiset ne ideat. Ja jos nämä kummatkin sä ehkä saat kehitettyä niinku pitkälle, niin se on hyvä juttu. Sitten voi miettiä sitä, että jotkut kirjoittajat, niin ne kirjoittaa niinku periaatteessa, tai ne tietää ensin se, että mihin ne on menossa, mutta ylipäätänsä mä en oo sellainen, mä ylipäätänsä oon enemmän semmonen discovery writeri, että mä vaan niinku tutkin asioita, että mitä sieltä nyt saattaa tulla sieltä mielestä. Mut joo, kuinka kaukana olin alkuravitsijasta? Vielä ainakin kilometri matkaa ja olin kävellyt näissä tunneleissa jo tunnin verran. Tai sanotaan, että jo 3 tunnin verran, niin se on, ymmärtää, että se on siellä aika syvällä. Okei, koska se on silleen niin kuin, se on silleen aika tärkeä sille, sille Dragon Cityn toiminnalle. Päädyin lopulta, sanotaan, että tunneleista jollekin maanalaiselle metroasemalle. Okei. Metroasema. Siis tästä tulee mieleen semmonen niinku, tää on just paha juttu, kun se niinku kun tämmönen niinku on käytännössä olemassa, niin kerrotaan siihen joku hassu sana, niin sit tulee mieleen enemmän semmonen niinku. Eli se on monometro, mikä tarkoittaa sitä, että se kulkee semmoisella yhdellä niin kuin supra-monometro. Mutta jos ne on lohikärmeet, niin miksi niitä tarvitsee käyttää sellaista? No olisiko silleen, että
että Dragon Cityn niinku siellä käytännössä maan alaisessa maailmassa tai maan alaisessa kaupungin tai maan alaisessa laitoksessa elää jotain muita olentoja kuin Dragon City, tai niinku siis näille pitää keksiä joku hyvä nimi. Mä käytän sitä lohikäärmeläiset, mutta se on vitun tyhmän kuulonen. Keksitään joku parempi. Vittu, on se kyllä vaikeeta. Mut joo, siellä elää jotain muita olentoja kuin näitä vitu lohikäärmeläisiä. Jos tää olisi englanniksi, niin tää kuulostaisi siistiltä Dragonian. Mut sitä ei voi käyttää silleen niinku... No, meillä on nyt sit, että jos tää kirja julkaistaan ikin, niin se tulee suomeksi tolleen ja sit se tulee englanniksi tolleen, niin sit tulee bestseller tolla nimellä, mut sit tolla nimellä, niin sit ei tuu bestselleriin, mut ei se haittaa. Mut joka tapauksessa, niin kun ei Suomessa kuitenkaan kukaan osta mitään kirjoja, niin silleen. Mut joka tapauksessa, niin tosiaan, niin Dragon Cityn maanalaisessa laitoksessa elää jotain muita olentoja kuin dragonjaneja. Elikkä, mitä siellä sit elää? Siellä voisi elää semmosia niinku... Siellä... maanalaista laitosta ylläpitää dragonianien... Kun ne on vähän niinku semmosia tosi luovia olentoja, että ne ei ole kuluttanut niiden kaikkea aikaa niinku vaan sotimiseen, niin... luomia... siis käytännössä niinku ne vois olla jotain robotteja. Elikkä ne ei oo niinku semmosia sentient beings, vaan ne on niinku käytännössä niinku ne on niinku semmosia, no ne on jotain tekoälyrobotteja. Ja ne niinku jossain vaiheessa sit huomaa, laitetaan tähän, että tekoälyrobotit huomaavat päähenkilön, kun hän yrittää päästä alkuravitsimen luokse. Okei. Eli toisin sanoen, tässä on semmoinen tietynlainen legenda takana, että Dragon Cityllä Cityläisistä tai dragonjaneista hyvin harva on ikinä edes nähnyt alkuravitsinta, vaikka he kaikki luottavat siihen, vaikka heidän kaikkien elämä tai olemassaolo riippuu siitä. Mä mietin sit sitä, että kun nää niinku käytännössä kun tää on näitten dragonjaneen tämmönen niinku tää on se niitä niinku se pääplaneetta, jossa sijaitsee tommosella tyhjällä vyöhykkeellä. Mä rupesin miettimään joku päivä sit niinku tällaista. Oikeastaan jos ajatellaan sitä tätä prosessia, että miten tää on syntynyt, niin tää lähti semmoisesta kysymyksestä, että mitä jos avaruudessa on sellaisia alueita, joissa ei oikeasti ole yhtään mitään. Että siellä ei ole niinku yhtään mitään sille, niin mä mietin sitä, että se voisi olla tosi mielenkiintoista. Mä uskon, että avaruudessa on sellaisia alueita, jos ei käytännössä ole niinku mitään, mitä pystyttäisiin mitenkään tunnistamaan. Sitten mä mietin sitä, että se olisi ihan vitun täydellinen paikka periaatteessa niinku perustaa joku niinku vähän niinku keinotekoisesti niinku tehty niinku sivilisaatio. Että mä ajattelen, että tämä ei ole sellainen planeetta, joka on niinku syntynyt tavallaan orgaanisesti, vaan nämä niinku dragonianit, niin
ne ei ole siis, mä en tiedä, että onko ne tullut sieltä, mutta joka tapauksessa ne on niinku asettunut sinne. Niillä on semmoinen tavallaan tukikohta sieltä, mutta sitten sit niillä on erilaisia muitakin tai tämmöisiä niinku paikkoja, missä ne niinku avaruudessa niinku toimii. Mutta ylipäätänsä se on niinku rotuna sellainen, että jos joku niinku jos mietitään näitä dragonianien niinku käyttäytymistapoja, niin dragonianit siirtyvät paikasta toiseen, jos heidän tai jos heitä uhataan, mutta mieluiten he asettuvat jonnekin, jonne kukaan toinen ei edes ajattelisi menevänsä. Elikkä tälleen. Eli kun jos ajatellaan, että on niinku tämmöistä hyökkäämistä ja puolustamista, niin dragonianit on vähän niinku tämän skeneen niinku yläpuolella, niin ei silleen niinku kiinnosta tällaiset asiat. Mutta joka tapauksessa niin päädyin lopulta tunneleista jollekin maanalaiselle supramonometroasemalle. Metroasema kirjoitetaan asemalla. Tämä on semmoinen jännä juttu, joka mulle tuli tuossa mieleen, että jos te kirjoitatte tälleen niin pitkästi, ette kuvailette, että okei, minkälainen se on, niin sit jos te viittaatte siihen vaan asemalla, niin se on parempi, kun jos te kirjoitatte näin, koska tästä tulee mieleessä niin se, mikä on oikeasti olemassa, mutta sitten tästä tulee mieleen se, mihin te viittasitte äsken tuossa vasemmalla, niin kuin ymmärrätte. Tai ainakin mun mielestä, en mä tiedä, mutta ja mitä siellä asemalla sitten tapahtui? Asema oli tyhjä. Ainakin toistaiseksi. Pitää kuvailla sitä vähän silleen, että se voisi olla se pääkiintopiste, mikä on niinku erilainen verrattuna tavallisiin metroasemiin, niin se voisi olla se kello, joka siinä on. Niinku siinä, se roikkuu yleensä siinä. Siinä aika silleen siinä ylhäällä siinä, tiedätte. Niin kello, joka roikkui, tai sanotaan, kello, aseman kello, joka koostui miten se olisi erilainen? Vähän sama, mä selitän ton myöhemmin, mennään eteenpäin. Niin hetken asemaa asemalla pyörittyäni tai asemaa ympäri käveltyäni. Ja uutta reittiä etsittyäni kuulin kuitenkin lähestyvän huminan, joka tuli vastakkaisesta päästä tunnelia kuin mistä olin tullut sisään asemalle. Jotenkin tälleen en mä tiedä. Vitu vaikeet tällaisia juttuja sinänsä visioida, mutta sinänsä se on just hyvä juttu, että on vähän haastetta. Ja uutta reittiä etsittyä, niin kuulin kuitenkin lähestyvän huminan, joka tuli vastakkaisesta päästä tunnelia. Tämä on kyllä tosi huonosti sanottu, mutta siis mä oikeasti sanon tänne, että kun periaatteessa tämmöisissä jutuissa on periaatteessa se idea, että sä yrität sekoittaa jotain, mitä sä oot oikeasti nähnyt ja sitten jotain, mitä sä et ole oikeasti nähnyt, niin
Se on kyllä oikeasti ihan vittu vaikea tämmöisiä asioita kuvailla. Et se on paljon helpompi kuvailla jotain lähiöä jossain tai jotain semmoisia asioita, jotka nyt on silleen niin kuin ihmiselämässä niin kuin todellisia. Ja sitten toinen juttu on, mitä on helppo kuvailla, niin on enemmän tuommoista niin kuin tavallaan niin kuin, jotka liittyy niihin yksilöihin itsessään. Niin kuin te tiedätte, noin Saanatan tarinat esimerkiksi, mitä mä oon kirjoittanut, niin ne on tosi niin kuin hahmokeskeisiä. Niin niissä on se oma juttunsa sitten. Mut joo, tekoälyrobotit huomaavat päähenkilön, kun hän yrittää päästä alkuravitsimen luokse. Sanotaan tälleen, että mitä tapahtuu ensin. Tekoälyrobotit saapuvat suprametroasemalle. Metrolla. Ja huomaavat päähenkilön ja alkavat oitis tivaamaan häneltä tivaamaan todisteita siitä, kuka hän on ja mitä hän oikein täällä tekee. Mietin, pitäisikö minun piiloutua, mutta ajattelin, että ehkä junassa supramono junassa olisi joitakin olevat matkustajat voisivat auttaa minua pääsemään lopulta alkuravitsimen luokse. Okei. Sitten laitetaan silleen, että seuraava juttu, jonka mä silleen näen, niin on se, että kun se niin kuin pysähtyy siihen ja se tuottaa se skifijuna siihen ja skifijuna pysähtyy siihen. Ei vittu. Tää on semmonen, tää on tosi vanha idea, mikä mulla on tullut, mutta tehdään semmonen juttu, että kun se menee siellä tunnelissa, niin se on semmonen niinku spiraali se käytännössä tunneli, että mä voisin, tässä ohjelmassa, mä löysin tämmösen piirtämisominaisuuden tästä ohjelmasta, niin mä näytän teille tämmösen niinku, tämmösellä piirtämällä käytännössä, että että voitte kuvitella niinku tälleen. Se menee tolleen se juna siellä. Se lähtee tosta ja sitten se menee siellä silleen. Ja sitten periaatteessa pyörii silleen. Jos katsotaan sitä niinku, tää olisi niinku käytännössä sivulta päin. Se niinku tunneli. Niin sitten se menee siellä vähän niinku näin. niin mä ajattelen, ja sitten sama menee vähän samalla tapaa kuin poran terä siellä. No silleen. En mä tiedä miksi se on niin, mutta se on siistiä. se on siistiä, niin se on silleen. Okei. Mut joo, tosiaan mä löysin tommosen piirtojutun tästä. Toi on kätevä kans niinku havainnollistamaan. Ja tolle voi piirtää jotain yksinkertaisia karttoja, että kannattaa. Mulla on tämmönen kynä tässä mun koneessa, niin mä voin tehdä tommosia sillä. Se on vähän niinku rihlattu se. Katsoin vielä aseman reunalta kuikuillen tunneliin ja tajusin, että tunneli
oli rihlattu niin kuin vanhan aikaisen tuliaseen piippu, koska tohon aikaanhan semmosia ei enää onkaan. Kaikenlaisia lasersädettimiä ja kaikenlaisia dematerialisaattoreita. Okei. No, laitetaan tänne, että laseraseita ja dematerialisaattoreita. Se on dematerialisaattori on käytännössä semmonen, että jos sä haluat, että joku juttu vaan niinku hävii, niin sä vaan niinku osoitat sitä ja sit vaan ammut sitä päin, niin sit se vaan hävii. Se on niinku semmonen täydellinen keksintö. Mut joo. Tajusin, että tunneli on rihlattu niinku vanhanaikaisen tuliaseen piippu ja supra mono metro juna kiisi laituria kohti. Miksiköhän sitä sanotaan laituriksi? Eihän siinä ole mitään järkeä. Ja kiisi aseman laituria kohti semmosessa kiertäen spiraalin muotoista rataa. Tunnelin katosta tunnelin lattiaan tai tunnelin katosta tunnelin pohjaan ja sitten taas uudestaan. Voisi olla vähän tommosta niinku tietyllä tapaa, että jos haluaisi niinku yhdistää tommosen public transportationin ja sitten tollasen niinku tollasen tota mikä vittu se on toi public transportation ja sitten toi tommonen huvipuistolaite, niin toi voisi olla aika mielenkiintoinen siihen. Mielenkiintoinen juttu siihen. Ajattelin, että vetäydyin laiturin reunalta taaksepäin ja odotin, että juna pysähtyisi. Elikkä mä yritän piirtää tän teille käytännössä, että kun jos meillä on se käytännössä tota se meillä on käytännössä laituri, ootas, no nyt se on siinä. Niin jos meillä on se laituri niinku, kun se loppuu, oho, hetkinen. Kun se loppuu se laituri vaikka niinku tohon kohtaan, ja tai jos nää olisi niinku asemia käytännössä, niin aina kun se kiertää siis niinku se näin, niin se tietenkin niinku päätyy siihen, että siinä laiturilla se menee käytännössä kyllä suoraan. Se menee niinku sillä laiturilla niinku suoraan ja sit se rupee taas tekee sitä semmoista, että se niinku, oho. Sit se taas menee silleen, no vittu. No ei tää nyt oo niin hyvä tää ohjelma, mut. Sit se taas rupee menee semmoista niinku spiraalia siinä. Nyt ymmärrätte mitä mä meinaan. Nää on kyllä aika kryptisiä nää jutut. Kun mä laitan nää kans tonne. Tosiaan, että jos teitä kiinnostaa, niin mä Twitteri on niin kuin laittanut linkkejä tonne Google Driveen kaikkiin mun näihin kirjoitusjuttuihin, joita mä oon tehnyt. Ja ne on vähän semmosia niin kuin sekavia, mutta siis jos teitä kiinnostaa saada jotain ideoita, tai jos teitä ylipäätänsä kiinnostaa, niin kuin, en mä tiedä, jos teitä kiinnostaa, niin sieltä niitä pystyy lukemaan. Mutta siis nämä tässä vaiheessa, niin nämä on kaikki vaan semmosia projektiluontoisia juttuja, että mä koostan näistä kaikista sitten niinku semmoisen kirjan sitten jossain vaiheessa. Mut joo. Juna kiisi aseman laituria kohti kiertäen spiraalimuotoista rataa tunnelin katosta tunnelin pohjaan ja sitten taas uudestaan, kun laiturille tai tunnelin ulo, tai siis siitä, kun supra mono metro juna putkahti esiin tunnelista se
matkusti kuitenkin vain tunnelin tai sen vain siinä, niitä, onko siinä ne vitun kesku? No on siis se yksi kisko, mutta sinänsä, jos se on supra, niin se leijuu sen päällä, joten niinku, joten se niinku ei, niin. Siellä voisi olla siellä, okei, okay, no nyt tää menee jo deepiksi, elikkä tota, miten se sitten niinku tavallaan toimii? Niin se toimii silleen, että siellä tota, laitetaan, mihin kohtaan me se laitetaan, missä me kerrotaan siitä junasta. No, laitetaan se silleen, että junan sisällä on vastapyöritin, joka pyörittää niin kuin käytännössä sitä junan sitä sisäosaa niin, että matkustajat ovat koko ajan periaatteessa niin kuin, no, niin kuin suorassa. Elikkä te voitte, tää on vittu hankala niinku selittää, mutta jos joku asia pyörii niinku vastapäivää ja sit joku asia pyörii niinku myötäpäivää siinä, niin sit se pysyy siellä sisällä niinku käytännössä, vaan menisikö se silleen. En mä tiedä miten se pitäisi ratkaista, mutta joka tapauksessa siellä on joku semmonen juttu, joka tekee sen niinku siellä sisällä, että ne ei kuitenkaan niinku, niillä ei kuitenkaan mene silleen pääsekaisin, että se ei ole mikään semmonen huvipuiston laite. Mut joo, no en mä tiedä miksi ne on kehittänyt sen tollaiseksi, varmaan sen takia, että se kulkisi niinku tiedätkö nopeampaa tai jotain, en mä tiedä. Tai sen takia, että se on vaan siistiä. Voisi olla, että nämä dragonianit on ylipäätänsä vähän sellainen rotu, että ne tekee asioita vaan sen takia, että ne on niinku tavallaan siistejä. Että ei niitä niinku kiinnosta se funktionaalisuus siinä, että jos joku japanilainen insinööri olisi tullut sanoa, että ei tuossa ole kyllä mitään järkeä, että ei tuommoisessa ole niinku mitään tolkkua, että ei tuommoista voi rakentaa. Ja sitten ne olisi vaan sanonut, että ei, mutta kun se on siistiä, niin me tehdään se. Ja sitten ne olisi tehnyt sen. Niin tota, niin tälleen. Mutta joo, se matkusti kuitenkin vain niinku sitä tunnelin pohjaa pitkin asemalla ollessaan. Eli siinä asemassa ei ole semmoista kiskoa siellä, niin kuin siellä katossa käytännössä. Eli tolleen ymmärrätte. Sitten sanotaan tälleen, että mä en muuten oikein tiedä, että onko toi hyvä kappale, joka nyt tossa. On se sinänsä ihan hyvä. On se sinänsä ihan hyvä. Siis jos ajatellaan, se liittyy vielä tohon, mutta sinänsä se on niin erilainen juttu, että sit jos ajatellaan, että kun, mitä me tässä vaiheessa voitaisiin tehdä, niin me voitaisiin periaatteessa tehdä sama juttu. Että ei me voida sitä jatkaa tosta niinku suoraan. Te ymmärrätte, tässä on tämmönen tekstiblokki, joka on näin iso, ja tässä on tämmönen tekstiblokki, joka on näin iso, niin se näyttää sinänsä aika hyvältä. Jos me laitetaan se tohon, niin mä sanoisin, että seuraava juttu, mitä pitää tapahtua, niin on se, että me mennään joko seuraava kappaleeseen, eli me mennään käytännössä niin kuin tänne, tai sitten me mennään niin kuin seuraavaan niin kuin lukuun. Mutta nämä tarinat on niin lyhyitä, että mä en kirjoita näihin mitään lukuja. Mutta joo. Pysähdyttyään, tai mä meinaan sitä, että jos mä laittaisin sitä vaan tänne, niin, tai jatkaisin sitä tohon, niin te ymmärrätte, että ei siinä ole mitään. Tätä voi ajatella vähän niin kuin samanlaisia juttuja kuin, niin kuin elokuvissa. Jos te mietitte, missä kohtaa tässä olisi leikkaus, niin Se tulisi siinä kohdassa, kun se katsoo sitä junaa siinä. Ja sit sieltä, luultavasti siinä olisi semmoinen leikkaus, jos se kuvattaisi vähän niin kuin alaan 15 sitä ovea, joku se avautus. Niin siinä tulisi just se, että siinä ei tule semmoista hyppäystä mihinkään toiseen paikkaan, koska se konteksti on niin kuin annettu silleen, että miltä se juna näyttää, kun se tulee sieltä. Ja siinä olisi niin kuin hyvä, että jos sä et niin kuin näe sitä silleen niin kuin siitä, niin kuin käytännössä niin kuin vaikka siitä kohdasta, missä ne ovet on, niin se olisi hyvä, että se niin kuin olisi joku, että se on joku selkeä värine esimerkiksi, se niin kuin sen tunnistaa sit siitä. Tämä on vähän tämmöistä, että
Että mä en tiedä, että kuinka paljon kirjailijat ylipäätänsä ajattelee tämmöistä. Kyllä, oikeasti jotkut ajattelee, mutta no, se huomaa, että kaikki ei ajattele. Mutta joo, sitten se matkusti kuitenkin. Miksi tuolla on muuten piste? No niin, elikkä... Laitetaan, että kun turkoosin värinen, semmoisia ei ainakaan ole olemassa täällä, niin se on taas vähän semmoista. Noin turkoosit ja lilat, niin ne on vähän semmoisia skifivärejä muutenkin, ja kaikki semmoiset punalilat ja musta ja no se ei mut kuitenkin, niin ne on semmoisia skifivärejä. Joo, pysähdyttyään asemalle juna. Voinko mä tossa vaiheessa vaan sanoa tolleen? Se on vaan silleen, että tajutte, että jos mä nyt tähän kirjoitan vielä kerran, että supra, mono, metro, juna, niin se on vähän semmoinen silleen tedious, mutta sit toisaalta se on just semmoinen, niin kuin, jos kirjoitetaan tänne nyt vähän tämmöisiä ajatuksia siitä, että minkälaisia näitä kirjoittamisen sääntöjä voisi olla, niin jos käytät montaa niin kuin tavallaan kuvailevaa sanaa siitä, minkälainen esimerkiksi jokin tiskiallas on, tämä on tämmöinen kysymys teille, niin missä vaiheessa voit alkaa sanoa vain tiskiallas, tiskiallas, jotta ihmisen tai lukijan tai kuulijan mieleen tulee juuri se tiskiallas, jota olet äsken tarinassa kuvaillut. Eli tässä yritetään käytännössä luoda tämmöinen niin kuin muisti, käytännössä blokki, niin kuin tämmöinen muisti niin kuin palikka. Ja sen yhden sanan avulla pyritään sitten saamaan se yksi juttu, se mieleen. Mutta sitten voi olla, että jos sä et toista sitä tarpeeksi kauaa, niin sitten kun sä sanot sen juna, niin sitten se on vähän silleen, että että siitä tulee mieleen joku juttu, joka ei oikeasti ole se, mitä sä kuvailit siinä aikaisemmin. Niin tämmösiäkin voi käyttää niinku hyödyksi periaatteessa, että voisi sanoa, että turkoosin junan. Niin siitä tulee mieleen vähän suuremmalla todennäköisyydellä se, mitä mä aikaisemmin sanoin. Että silleen, että jos siinä on hirveästi niitä kuvailevia sanoja, niin kuin tämä pätee tietysti kaikkeen kuvailemiseen, niin se on silleen, niin kuin mä sanoin, se on vähän silleen tedious niin kuin lukee, mutta sitten, että missä menee se raja, ennen kuin siitä tulee niin kuin silleen semmoista, niin tietysti on parempi, siis tämä on niin kuin ihan loogisuutta, että sun on niin kuin parempi tietenkin sanoa ensin niin kuin monella sanalla se juttu, että se on vähän tyhmää, että jos sä sanot sen niin kuin jälkeen, jos rupeat kuvailemaan sitä niin kuin sen ensimmäisen niin kuin havainnon jälkeen. Tämä on vähän silleen ristiriidassa sen niin kuin suhteen, miten ihmiset niin kuin tavallisesti tekee niin kuin näitä niin kuin ensivaikutelmahavaintoja mistä tahansa asiasta. Niin ensivaikutelmahavainnot on siis sellaisia niin kuin käytännössä sellaisia karkeistettuja niin kuin sellaisia tiivistelmiä, joita ihmiset tekevät, ovat karkeistettuja tiivistelmiä, joiden tarkoituksena on niin kuin käytännössä tarkoituksena on tallentaa havainto nopeasti, mutta kirjallisuudessa se ei välttämättä toimi.
Ja tää johtuu siitä, että se sun lukija ei näe sitä, mitä sä näet. Niin kuin silleen. Et kun se ei näe sitä, niin se et välttämättä, se sun voi olla, että ne on parempi käyttää niitä paljon niitä sanoja siinä alussa, ja sitten sen jälkeen, kun se on luotu se, niin kuin se juttu, niin kuin sama juttu on se, että jos sä kuvailit jotain hahmoa siinä alussa, että minkälainen Matti nyt oli, tai silleen, että mähän en ollenkaan edes kertonut, että kuka tää tyyppi on, silleen, te voitte kuvitella sen. Mutta sen jälkeen, jos mä vaan sanon sen hahmon niin kuin nime, niin sitten teillä tulee mieleen se. Ja se on just jänne juttu, että esimerkiksi ton niin kuin Saanatan hahmon kanssa, josta mä oon kertonut, niin kun mä oon kertonut tarpeeksi monta kertaa, että minkälainen Saanatan tavallaan niin kuin on, ja miten Saanatan niin kuin esimerkiksi pukeutuu ja silleen, niin luultavasti niin kuin te tajutte, että sit jos mä vaan sanon, että Saanatan, niin sitten teillä tulee mieleen Saanatan, mutta sit se, että mistä se johtuu, niin on se, että mitä kaikkea mä oon kertonut teille niin kuin aikaisemmin. Että sit just esimerkiksi, jos kysymys olisi, niin kuin, tehdään tämmöistä pientä pohdintaa tähän nyt sit väliin, että mitä jos kysymys on kahdesta, tai sanotaan, että kolmesta kirjasta, jotka ovat niin kuin käytännössä niin kuin toistensa sequelejä, mitä ne on sitten jatko-osia. Sanotaanko näin? Mutta joka tapauksessa. Mutta jos on kysymys noista tosiaan noista, toi ei ole kyllä nyt hyvä juttu, että noi vaan menee tolleen, että on ne niin kuin... Mitä vittua nää on ajatellut nää insinöörit? Siis, eihän se nyt noin pitäis mennä. Siis, noinhan, no niin, nyt se toimii. Nyt joo. Joo, elikkä jos miettikää tota esimerkkiä, niin olisiko vähän niinku outoa siinä vaiheessa, jossa niin kuin tavallaan rupeisit vasta sitten kolmannessa osassa kuvailemaan sitä, että kuka se tyyppi oikeastaan se on. Niin se voi olla vähän outoa. Mutta mä oon törmännyt tämmöseen, että mä oon lukenut niinku, että kirjailija kertoo 500 sivua jotain juttuja, ja sitten se kertoo yhtäkkiä, että hei, se onkin tän näköinen. Sitten sä oot kuvitellut se koko ajan ihan erinäköiseksi. Sillä, että tää nyt ei oikein täsmää se että miten mä ite näin tän jutun ja mitä sä nyt sit niinku tavallaan kerrot tota juttua, että kumpi tässä on nyt se niinku tavallaan se, joka tätä kirjaa niinku tavallaan kirjoittaa tässä hommassa. Niin tietysti tää voi olla joku semmonen kikka, jota jotkut vaan tekee, mutta mä en henkilökohtaisesti niinku välttämättä arvosta sitä niin hirveästi, että kyllä mä sanoisin, että se kuvailu kannattaa sijoittaa siihen niin kuin alkupäähän sitä tekstiin. Kunhan siitä ei tule semmoista niin tedious hommaa, että sit sitä on niin liikaa, että sit jengi vaan niin kuin ei enää ole enää kiinnostuneet siitä, niin kuin mitä se tyyppi sit ehkä tekeekin siinä tarinassa. Mutta joka tapauksessa, kun se pysähtyi se turkoosin juna siihen asemalle, pysähdettyään asemalle turkoosin junan ovet avautuivat, sisältä lehahti semmoisen myrkyn vihreä pilvi. Tänään muuten, kun kävin postissa, niin haisi ihan vitusti joku jäbä sinne kannabikselta. Niin mulla oli se vittu maski päässä, mutta haisi silti ihan vitusti sinne kannabis. Mä olin silleen, että voi vittu, mikä satana räkälä tää on tää paikka. Joo. No, semmoistahan se on sinänsä. No ainakaan, no joo, mennään eteenpäin. Mä kävin muuten vähän off topickiin tässä, niin mä kävin muuten hakemassa tämmösiä kirjoja. Mulla on tässä tämmösen kirjailija kuin John Gray, niin Women Are From Mars. Eiku Men Are From Mars, Women Are From Venus, ja sit mulla on tämmönen Verbal Advantage. Tämä Verbal Advantage on tämmönen, niin kuin mä haluan selittää tästä kirjasta hieman teille, koska tää liittyy tähän kirjoittamiseen tosi vahvasti. Elikkä tää on siis niin kuin,
tämä on niinku sanavaraston rakentamista varten kehitetty kirja niinku englannin kielessä. Ja mä kuuntelin tästä semmoista ääniteosta ja se oli tosi hyvä. Se oli tosi hyvä, niin mä ajattelin, että hittoilainen, että tosta on selkeästi hyötyä mun kirjoittamiselle, niin mä otan ton. Ei maksanut paljon, joku 13 EG toi. Mut joo, tosiaan, niin ovet avautuivat ja junan sisältä, no nyt mulle tuli mieleen just se juna. On mielenkiintoista juttu. Mä en tiedä mistä tää johtuu, mutta tälleen jostain syystä niinku ihmismieli tavallaan toimii, että kun sä opit assosioimaan jonkun mielikuvan jonkun tavallaan sanan kanssa, niin sit se vaan niinku rupee toimii silleen. En mä tiedä mistä se johtuu. Niin se vaan menee. Mut joo, pysähdyttyään asemalle turkoosin junan ovet avautuivat, junan sisältä lehatti myrkyn vihreä pilvi ja junasta astui ulos kymmeniä teräksisiä sanotaan, että olisiko ne humanoidin muotoisia? On. Tehän silleen. Se on jännä. Jossakin niin kuin on niitä on kaikenlaisia jänniä robotteja, mutta tehän nyt, että humanoidin muotoisia teräksisiä robotteja. Toi itseasiassa, mä oon selittänyt tätä aikaisemminkin, että missä järjestyksessä näisin pitäisi sanoa. Että oliko ne humanoidin robotteja, jotka on tehty teräksestä, vai onko ne teräksisiä humanoidin robotteja. Niin mä itse ajattelen silleen, että se materiaali, mistä joku asia on tehty, niin se on niinku sinänsä ensiarvoisempi, tai se niinku tulee ensin. Ei aina, ei tähän nyt silleen voi keksiä mitään sääntöä, mutta joka tapauksessa. Myrkyvihreä pilvi ja junasta astui ulos kymmeniä teräksisiä humanoidin muotoisia robotteja. Useimmat heistä eivät edes kiinnittäneet huomiota minuun, kun he painelivat. No paineleminen on vähän liian orgaanista. Ei robotti voi painella, niin kuin paineleminen on semmoista, mitä jänikset tekee. Mut joo, kun he niin kuin kolistelivat. Nämä on vähän semmosia. Kun he kolistelivat kohti sitä tunnelia, josta olin juuri saapunut tälle asemalle, jossa se tunneli, minkä katosta roikkuu niit vihreät tai niit läpinäkyviä letkuja, missä menee sitä vihreät mömmöä. Joo. Okei. Heistä. Kohta tunti mennyt. Useimmat heistä eivät edes kiinnittää. Mutta yksi pysähtyi ja hänen silmät, joihin silmäkuopat, joihin oli upotettu punaiset
ehkä kolikon kokoiset näkö. Nyt tuli muuten taas idea. Näköhavaitsimet alkoi vaatia minulta todistusta siitä, kuka oikein olin ja mitä tein. Okei, no tälle pitää keksiä joku parempi nimi. Robotoidien alueella. Okei, no robotoideja. Kuulostaa vittu geneeriseltä, mutta ei se mitään. Ja sama. Laitetaan tälleen tämmösiä, että tekoäly robotoidit eivät kaikki pysty näkemään, vaan jotkut niistä kykenevät näkemään ja muut seuraavat ja imitoivat sitä, jota he näkevät. Okei, nyt toi kello sanoo, että mulla nyt tunti, mutta eihän tässä on mennyt 5-7 minuuttia. Semmosta. Eli mä ajattelen tälleen, jatketaan vielä ihan hetki. Mulla on muutama asia, jonka mä haluan vielä kertoa teille. Muut seuraavat ja imitoivat johtajarobotoidia. Elikkä toisin sanoen, tässä tarinassa me ollaan nyt saatu selville se, että meillä on planeetta, joka sijaitsee tyhjällä vyöhykkeellä. Tää on kyllä paras juttu tää kynä, mikä tässä on. Mä en oo hirveästi piirtänyt täällä, mut se on niinku, tässä on periaatteessa pintakerros, tuolla on se pintakerros ja sitten täällä on se ydin. Sanotaan, että se alkuravitsin sijaitsee tuolla ihan niinku ytimessä. Se on tuolla ytimessä. Ja sitten ne robotoidit elää niinku tällä alueella, siis niinku täällä. Ja sitten ne dragonianit niin elää täällä niinku pinnalla. Ja sitten se on periaatteessa silleen jakautunut ja ne ei silleen niinku yleensä niin mene toistensa niinku reviirille koskaan, tai se ei nyt niinku reviiristä kysymys, koska ne on niinku toiset on noita niiden dragonianin luomia, käytännössä tämmösiä tekoälyolentoja, joilla on kuitenkin jotkut tommoset, jotka pystyy näkemään jotkut ja jotkut ei pysty, niin ne, jotka kävelivät siitä vaan ohi, niin oli just niitä, jotka ei pystynyt niinku näkemään sitä. Okei, no eiköhän toi ollut niinku aika hyvin tossa. Nyt paljon saatu aikaiseksi sinänsä tunnissa, mutta tää selvitti mulle kuitenkin tosi paljon siitä, että mitä mun tulisi seuraavaksi niinku kirjoittaa tässä tarinassa. Tää on tosi semmonen laaja juttu. Mä oon siis kirjoittanut tätä storya nyt niinku pari viikkoa tässä mä oon vetänyt semmosia all-nightereita, että mä oon niinku kirjoittanut oikeesti sieltä niinku 12 niinku yöstä sinne 7 niinku aamulla asti. Ja
se on ollut tosi siistiä ja mulla on siis tavoitteen se nyt niin kuin näiden kirjoitushommien suhteen, näiden videoiden suhteen, että mä niin kuin teen näitä aina yhden viikossa ainakin. Et voi olla, että mä jossain vaiheessa rupean tekemään tai teen näitä enemmänkin kuin yhden viikossa, mutta nämä tulee olemaan aina jaettuna tämmöisiin tunninpituisiin pätkiin. Koska tämä on se tyyli, jolla mä niinku kirjoitan. Ja sitten mä käytännössä saatan selittää näissä asioissa sellaisista niinku tarinoista ristiin, joista mä oon jo puhunut. Ja sitten mä saatan niinku selittää jostain, mistä mä en oo aikaisemmin puhunut. Mä saatan aloittaa jonkun ihan uuden jutun. Ja sitten mä saatan jossain vaiheessa yhdistää sen ihan uuden jutun johonkin mun vanhaan juttuun. Ja siis käytännössä mä teen tätä just sillä tyylillä, että miten mä oikeasti itse niinku kirjoitan. Että mä en niinku yritä aloittaa jo ihan alusta jotain juttua ja selittää teille jotain tiettyä aihetta niinku silleen siitä jutusta. Että tää ei ole se mun tavoite. Vaan mun tarkoitus on se, että siis näitä juttuja voi vaan katsoa silleen jonkun jostain kohtaa, jonkun episodin vaikka, ja sit vaan niinku katsoa sen, että saaks tästä nyt jotain ideoita tai jotain. Ja näin. Eiköhän se ollut siinä. Tässä oli tämmösiä juttuja. Elikkä toisin sanoen, se mitä mä itse tässä niinku opin, niin on se, että tää on niinku hyvä tapa just niinku periaatteessa niin kuin edistää sitä tarinaa, niin on kehittää ne ideat ennen kuin kehittää sen, niin kuin sen itse tekstin. Mutta silloin kun mä kirjoitan vaan silleen, että mä en puhu näitä asioita, niin mä kirjoitan vaan niin kuin periaatteessa tätä tyyliä, niin kuin sitä kerrontatyyliä. Että aina välillä mä saatan sinne niin kuin heittää jo väliin jonkun semmoisen niin kuin kommenttiosuuden, jos mä yritän vaan niin kuin ajatella sitä semmoisella kielellä, jota ei voi silleen käyttää niin kuin kertomisessa. Että vaan silleen, että okei, että mitä tästä tarinasta tapahtuu. Että se on vähän niin kuin silleen, että vähän sama juttu kuin jossain yrityksessä pidettäisiin semmoinen niin kuin palaveri. Niin mä pidän aina välillä semmosia palavereita niinku siihen kirjoittamisen niinku sinne niinku väleihin niinku itteni kanssa, että mitä mä yritän tässä tavallaan niinku saavuttaa. Ja silleen, toi on kas semmonen juttu, joka voi olla kas hyödyllistä. Mut tämmöstä juttua tällä kertaa, ja katsotaan mitä seuraava kerralla on keksitty, mutta tosiaan. Kannattaa tutustua tämmöiseen Verbal Advantage-kirjaan niinku englannin kielen sanaston niinku rakentamiseen löysin Bookista tosiaan tämän kirjan tosi halvalla, mitä se oli, just 13 €. Ja täällä on siis tämmöisiä sanoja, esimerkiksi lissom tai blandishment, tai surfeit, meliflous, stolid, mercurial, nostrum, propitiate. Niin tämmösiä sanoja, en mä itekään tiedä mitä nää se niinku käytännössä niinku tarkoittaa, että silleen, mulla on aika hyvä englanninkielen niinku tuntemus, koska mä luen kaiken niinku englanniksi mitä mä luen, mut siis se on se, että siinä suosituimmassa kirjallisuudessa niin ei hirveästi kuitenkaan ole sitä semmoista hienoa sanastoa tai semmoisia erikoisia sanoja. Että kyllä se aina ymmärtää kaiken, mitä siellä puhutaan. Mutta sitten niitä sanoja, joita sä et tiedä, niin niitä on kuitenkin ihan hirveästi. Ja niistä saattaa olla hyötyä. Ja vaikka tää on englanniksi, niin tästä on silti saletista hyötyä niin kuin kans suomeksi, koska sä voit miettiä, että okei, mikä olisi hyvä sana kuvaan tätä niin kuin suomeksi. Ja potentiaalisesti pystyt keksiin kanssa itse uusia sanoja. Te tiedätte, että jotkut kirjailijat niin on lähinnä keksinyt niitä uusia sanoja niille asioille, niin kuin semmosia substantiiveja. Että niitähän voi niin kuin keksiä, mutta sitten voi olla vaikeampi keksiä jotain. Niin kuin esimerkiksi, no en mä tiedä, siis joku tekemisessä sanoo, no miettikää nyt vaikka jotain huispausta, niin eihän siinä ole mitään järkeä, mutta sinänsä siinä on yhdistetty niin kuin
sinänsä joku huispaus, niin siinä on yhdistetty niinku muutamia asioita, että on niinku noitia, niin sinne lentää niin luudilla, ja sitten on niinku niitä on niinku tota jotain tämmösiä pallopelejä, ja sit niinku tälleen, mitä jos me yhdistettäis nämä asiat niinku toisiinsa ja tehtäisiin siitä tämmönen juttu, ja sit joku elokuvaohjaaja jossain niinku tekee sit niinku tota, tiedätkö, hankkii ne kaikki näyttelijät, ne kamerat ja ne kaikki budjetit ja jotain kaikkea muuta tekee sen kaiken ja sitten jossain vaiheessa tekee siitä semmoisen niin kuin elokuva. Mutta te kelaatte, että mistä se on syntynyt, niin se on syntynyt vaan niin kuin yhden ihmisen mielestä, joka on miettinyt sitä, että okei, mitä jos nämä kaksi asiaa me yhdistettäisiin tälleen, niin mitä sitten tulisi. Että siellä on tullut semmoinen niin kuin visio siitä. Eli tämä ei ole välttämättä kirjoittaminen, niin tämä voi johtaa teidät moneen paikkaan teidän elämässä, että ei kannata suhtautua tähän mitenkään silleen niin kuin kevyesti. Tämä oli joku semmoinen juttu tota, muistan, se oli Terence McKenna, joka sanoi silleen, että ihmisen niin kuin suhtautumistapa mielikuvitukseen tai niin kuin siihen mielikuvitukseen on ihan liian niin kuin, tiedätkö, kevyt. Että siihen pitäisi suhtautua paljon niin kuin niinku, että tää on niinku vakava asia. Että tässä ei ole kysymys mistään niinku leikkimisestä, saatana. Silleen. Ja mä oon ihan samaa mieltä, mutta siis Terence McKennan jutut voi olla tosiaan kanssa semmosia, jotka voi avata teidän mieltä niinku jonkun verran niinku tota, että kannattaa tutustua hänen kirjoituksiinsa. Mut joo. Kiitos, että katselit tämän.